Eikö tällä rehellinen veronmaksaja saa apua sen kerran, kun tarvitsee? Jos rauhoitutaan nyt kuitenkin. Mä en ole 4 vuoteen ollut näin lähellä naista. Onks toi susta kaunis? Minusta se näyttää ihan sairaalta. Että mikä se on se salaisuus, millä noita naisia saa? Niin, sanoppa se, kun mä joku kertoiskin. Mä oon toimitusjohtajana. Ai jaa. Millaisessa firmassa? Elintarvikekioskissa. Ei kun ihan niin, mä nuorena sitä aina erota ja erota ennen kuin löytyy se oikea ja sittenkin vielä riidellä. Semmoista se elämä on. Se on Jukka Palmu. Mä ajattelin, että se piristäisi sun yksinäisiä iltojas. Vai että Jukka Palmu. Kiitos. Mikähän siinä on, kun sisarukset aina riitelee? Oh, buenas tardes, compadera. Eaten. Se on eaten. Niin mä just sanoin. Etkö? No nyt se voivottelu taas alkaa. Mitä sä oikein iniset, mies? Sullahan on nyt kaikki! No voihan sitä nyt lintsata koulusta ilman mitään lupalappujakin. Niin mä ainakin aikoinaan tein. Sitä saa mitä tilaa. Ja sinä olet tilannut nyt tätä. Sitten vältät semmosia paikkoja, missä on hedelmäpelejä tai yleensä pelejä. 2,40. Hirveä hinta. Niin, että monipuolista työkokemusta löytyy eri aloilta. Tanja, tuletko vaimokseni? Ne pitäisi olla laissa kiellettyjä. Niinhän ne onkin. Vai vielä hyvää jatkoa? Kuule sun takia mä oon menettänyt mun asunnon ja omaisuuteni. Jaha, rahaa tulossa. No, kyllä mä uskon, että mä pystyisin siihen. Hienoa. Minkä takia sä lyöt läheisiäs? Sä olet peluri. Toi oli sitten niitä kavereita, joista kannattaa pysyä kaukana. Joo. Mitä paikkaa sä tarkoitat? Paratiisi. Rauni on jotenkin muuttunut. Niin, no se on ruskettunut, tukanväri on vaihtunut. Oisko se kuule vähän laihtunut? Sun pitää ruveta syöttää sitä kunnolla. Seppo Heimäks. Minä kyllä tiedän omat virheeni ilman, että niistä täytyy erikseen muistuttaa. No minkä takia sä sitten teet niitä aina vaan ja aina vaan? Näitä Ullan lohivoileipiä mun tulee ikävä, kun meidän avioero astuu voimaan. Aivan. Turha syyttää muita, jos ei tee itse mitään. Maaret, sano mulle, että se ei ole totta. Säälistä. Mä luulin, että meillä oli, mutta sä teit sen säälistä. Ismo. Missä sun tukka? Illallinen on katettu. Mähän sanon, että ei mitään erikoista. Siis sipsit, sehän on hyvin erikoinen illallinen. Katsokaa ympärillenne. Aurinko paistaa, kevät on ovella. Niin siinä kävi. Mutta ruotsalaiset nyt on, en nyt sano, että paskan tärkeitä, mutta kumminkin. Mitä vikaa tässä paidassa on? Ei siinä mitään.